Joo, kiitoksia vaan. Kiva, että olette tullut paikalle. Minun nimi on Maija Jäske, minä olen tuolta Åbo Akademista kautta Turun yliopistosta. Tällä hetkellä siellä on tutkijana ja tuun tästä palohankkeesta, jonka luentosarja täällä nyt on pyörinyt täällä eduskunnan kirjastossa. Et muutamat kollegat on aikaisemmin jo meidän hankkeen teemoista puhunut. Ja tänään nyt aiheena on kansalaisraadit, eli tämmöiset uudet osallistumisen muodot. Ja vähän se, että voisiko niistä olla apua kansanäänestyksiin. Ja ihan lyhyesti tästä meidän palohankkeesta, että tämä on nyt yksi näistä strategisen tutkimuksen neuvoston aktiivinen kansalaisuus teemaan kuuluvista nelivuotisista hankkeista. Ja meillä on tosissaan hankkeen nimi on osallistuminen pitkäjänteisessä päätöksenteossa. Eli tutkitaan, meitä kiinnostaa tavallaan tämä politiikan lyhytjänteisyys, se perusongelma ja miten sitä voitaisiin lähteä ratkomaan. Ja me yritetään ratkoa sitä erityisesti niin kuin kansalaisosallistumisen keinoin, että niin kuin lisäämällä ja vahvistamalla kansalaisten suoria vaikutuskanavia, niin voitaisiko saada sitten aikaan pitkäjänteisempiä päätöksiä. Nämä on palohankkeen niin kuin laaja viitekehikko, niin voitaisiko paremmin huomioida tulevia sukupolvia ja pitkän aikavälin vaikutuksia. Ja tämä hanke on konsortiohanke, eli tässä on mukana useampia organisaatioita, on Turun yliopisto ja Åbo Akademi, sitten on Tampereen yliopisto ja Luonnonvarakeskus muun muassa, sitten on sidosryhminä esimerkiksi maakuntahallintoa ja muutenkin hallintoa tuolla kuntatasolla ja ministeriöitä ja muita sidosryhmiä. Ja meillä on itse on politiikan tutkija tuntunut Turun ja Åbo Akademin valtio-opin laitoksilta tulen itse, mutta sitten meillä on mukana hallinnon tutkijoita, filosofeja, taloustieteilijöitä, psykologeja ja ympäristötutkijoita. Ja nyt se, mistä minua on pyydetty tai on suunniteltu, että tänään kertoisin, niin on nämä kansalaisraadit ja mihin niitä tarvitaan, mitä ne on. Sitten toisaalta vähän kansanäänestyksistä, mitkä on ehkä tutumpia monille ja miten niissä ihmiset, kansalaiset muodostaa mielipiteensä ja hankkii tietoa. Ja sitten vielä kolmantena, että millaisia kokemuksia on saatu näiden kansalaisraatien käytöstä tiedon lähteenä. Vähän maailmalla, mutta erityisesti nyt kerron yhdestä tämmöisestä suomalaisesta keissistä, mitä meidän hanke on ollut tekemässä tuolla Mustasaaressa tämän vuoden keväällä viime keväänä. Eli ensin näistä kansalaisraadeista. En tiedä, onko se tuttu, miten tuttu käsite teille, mutta on siis kyseessä tämmöinen uusi osallistumismuoto, jossa 20-30 kansalaista kokoontuu 2-5 päivän ajan keskustelemaan jostakin ennalta määritellystä päätöksenteon kohteena olevasta kysymyksestä. Eli ne kytkeytyy aina niin kuin johonkin käynnissä oleviin päätöksenteko- tai politiikkaprosesseihin. Se, mikä näissä on niin kuin olennaista verrattuna muihin kansalaisten osallistumismuotoihin, että pyritään siinä raadin kokoonpanossa erityisesti tämmöiseen edustavuuteen, että se raadin kokoonpano edustaisi alueen väestöä tasapuolisesti, olisi ikään kuin tämä väestö, oli se sitten maan tai kunnan tai kaupungin, niin se väestö pienoisi koossa iän, koulutuksen, ammatin, tulotason, kaikkien tämmöisten niin kuin parametrien suhteen. Ja jotta tähän edustavuuteen päästäisiin, niin nämä kansalaisraatien osallistujat yleensä tai ainakin tämän alkuperäisessä mallissa niin valitaan satunnaisotannan avulla ja sitä sitten täydennetään erityyppisellä, niin kun voidaan käyttää ositettua otantaa tai kohdistettua rekrytointia, että varmasti saataisiin se alueen väestö pienoiskoossa kaikki eri ryhmät edustettua tässä kansalaisraadissa. Ja miten sitten kansalaisraadit työskentelee? Niiden työskentelytapoina on ensinnäkin tämmöinen syvällinen perehtyminen siihen aiheeseen ja kysymykseen ja toisaalta sitten deliberatiivinen keskustelu. Ja eli on aina niihin kansalaisraateihin sisältyy tämmöinen oppimisvaihe,
tai se jatkuu koko raatityöskentelyn ajan, mutta varsinkin alussa niin raatilaiset perehtyy näihin kysymyksiin ihan puolueettoman tämmöisen taustamateriaalin avulla ja kuulee erityyppisiä asiantuntijoita ja sitten tämän aiheen, monesti nämä on semmoisia puolesta vastaan kysymyksiä, niin kuulee aiheen tai aloitteen tai kansanäänestyskysymyksen kannattajia sekä vastustajia, näitä ääripäitä, sekä sitten saattaa kuulla tämmöisiä ihan todistajia, kello on joku henkilökohtainen kulma tähän aiheeseen. Ja mitä tuo deliberaatio sitten tarkoittaa niin kuin työskentelytapana, niin se tarkoittaa käytännössä puntaroivaa keskustelua, missä pyritään huomioimaan kaikki eri näkökulmat, eli kaikki näkemykset on sallittu ja ne pyritään luomaan sellainen ilmapiiri, että ne pystytään tuomaan esille ja sitten, että niitä myöskin kuunnellaan ja ne huomioidaan siinä keskustelussa. Ja jotta tämä deliberaatio toteutus, niin kansalaisraadissa on jollakin tavalla aina keskustelun moderaattorit mukana sitten turvaamassa tätä keskusteluilmapiiriä ja sitä, että nämä deliberaation säännöt sitten niitä noudatetaan. Ja kansalaisraadit tuottaa sitten aina päätöksentekoon jotain. Ne ei pelkästään keskustele asiakysymyksistä, vaan sieltä tulee aina sitten joku lopputuote. Ja usein ne on tämmöisiä julkilausumia, missä sitten ehdotetaan jotakin politiikkatoimia, tai ne voi olla myös enemmän tämmöisiä niin kuin strategiatyyppisiä, tai arvovalintoja, että mitä pitäisi painottaa tässä kysymyksessä, mutta voi olla myös ihan konkreettisia esityksiä, että näin tulisi nyt tehdä. Ja sitten myöskin tässä raatityöskentelyssä, koska se ohjautuu tähän keskusteluun, niin tärkeää on aina kirjata ylös myös näiden esitysten perusteluja, että ei pelkästään, että tätä me kansalaiset haluamme, vaan myöskin, että tuodaan julkinen perustelut, että minkä takia näin kannattaisi tehdä. Ja nämä on lähtöisin tuolta oikeastaan samoihin aikoihin 70-luvulla Yhdysvalloissa sekä sitten Saksassa on ruvettu käyttää päätöksenteon tukena erityisesti niin kuin paikallistasolla aluksi kansalaisraateja, mitkä on kulkenut vähän eri nimillä, mutta englanninkielisessä kirjallisuudessa edelleen on aika vakiintunut tämä citizens' juries. Ja niin kuin siitä ehkä käy ilmi, niin tämän koko kansalaisraatimenetelmän tausta on tuolla näissä maallikkovalamiehistöissä, mitä Yhdysvalloissa on käytetty tai rikosoikeudenkäynneissä esimerkiksi. Eli Suomessakin on tämä lautamiesjärjestelmä käytössä, mutta varsinkin Yhdysvalloissa sitten, kun näitä kansalaisraateja on ruvettu kehittämään, niin ajatus on ollut tavallaan, että halutaan siirtää se niin kuin oikeudenkäynneissä oleva maallikkojen tavallisten kansalaisten tämä deliberaatio ja se työ halutaan siirtää ihan niin kuin poliittiseen päätöksentekoon, eikä pelkästään sinne oikeusprosesseihin tai hallinnon piirissä tapahtuvaa päätöksentekoa. Ja niiden tavoitteena on ollut vahvistaa yleisesti kansalaisten osallistumista erilaisiin monimutkaisiin poliittisiin kysymyksiin. Ja nyt sitten myöhemmin tuon 70-luvun jälkeen niin näitä on siis käytetty eri puolilla Eurooppaa ja eri puolilla maailmaa. Ja sitten tätä kehitystyötä on jatkettu, näitä on tavallaan ruvettu hienosäätämään, tutkimaan ja sekä myöskin sit kehittämään näitä raatimenetelmiä erityisesti tässä demokratiatutkimuksen piirissä, mistä itsekin tulen. Eli on politiikan tutkimuksessa ja politiikan teoriassa on nyt noussut pinnalle tämä deliberatiivinen demokratia, sen tutkimus, toisaalta sitten tämmöinen vähän empiirisemmin suuntautunut uusien osallistumismuotojen tutkimus, missä sitten myöskin on tutkittu ja kehitetty noita kansalaisraateja. Tuossa on muutamien tutkijoiden nimiä esimerkiksi. No, mihin näitä sitten oikeastaan tarvitaan tai mitä niillä saavutetaan, niin tämmöisiä yleisiä perusteluja ihan niin kuin yleisellä tasolla, miten voi ajatella, että mitä kansalaisraadit nyt sitten tuo edustukselliseen päätöksentekoon, niin ensinnäkin kun panostetaan tähän osallistujien valintaan ja pyritään kokoamaan tämä edustava otos siitä alueen väestöstä, niin pystyttäisiin turvaamaan se, että saataisiin kaikki näkökulmat kuuluviin sitten tässä
osallistumisprosessissa sekä päätöksenteossa laajemminkin, että jos mietitään muita kansalaisosallistumisen muotoja, mitä vaikka kaupungeissa, kunnissa käytetään, keskustelutilaisuuksia ja vaikka kyselyjä, miltä tavalla kuntalaisten mielipiteitä kartoitetaan, niin niissä on yleensä aina osallistuminen on avointa, eli kuka tahansa pystyy tulla paikalle tai kuka tahansa pystyy kertomaan sen mielipiteensä. Mikä sitten ihan tutkitusti johtaa, samalla tavalla kuin vaaliosallistumisessakin, niin se johtaa tietyn tyyppisiin vinoomiin, eli sitten on aika samantyyppiset ihmiset, ketkä sen mielipiteensä eri kanavia pitkin sitten kertoo. Se osallistuminen ikään kuin kumuloituu, että tietyt kansalaiset käyttää monia kanavia, tavallaan vaikuttaa monia reittejä pitkin, ja sitten on paljon ihmisiä, esimerkiksi nuoria, syrjäytyneitä, tai voi olla jopa niin kuin sukupuolten välillä eroja, tai sitten elämäntilanne vaikuttaa siihen, että on paljon sellaisia ihmisryhmiä, ketkä ei oikein osallistu mitään kautta. Sitten kun me käytetään tätä satunnaisotantaa, niin siinä on mahdollisuus saada oikeasti kaikki väestöryhmät edustetuksi sitten tuohon kansalaisraatiin. Toinen sitten, millä näitä, niin kuin, mikä näiden kansalaisraatien etu on, jos verrataan vaikka muun tyyppiseen kansalaisosallistumiseen, niin on just tämä, että niillä on aikaa ja mahdollisuus oikeasti perehtyä niihin kysymyksiin. Jos verrataan Gallupiin, missä kysytään nopeasti, halutaan saada pikainen kansalaismielipide johonkin asiaan, niin siinä hyvin monesti niin ihminen ei ole kerennyt ihan hirveästi sitä reflektoista kysymystä, ei ole kerennyt hankkia tietoa, ja se tulee aika lailla sitten äkillisesti ja sen enempää niin kuin pohtimatta se mielipide. Ja sitten taas kansalaisraatityöskentelyssä niin panostetaan siihen, että on useita päiviä aikaa ottaa selvää ja kuulla myös niin kuin eri mieltä olevia ennen kuin sitten kerrotaan, että tämä olisi nyt se meidän mielipide tästä asiasta. Ja sitten kansalaisraatio voidaan perustella myös sille, että nykyään kun tämä päätöksenteko on monimutkaista, tai jotkut kysymykset on myös tosi toisaalta teknisiä, mutta sitten niihin liittyy monia niin kuin arvoristiriitoja ja niissä tarvitaan erityyppistä asiantuntemusta. Että meillä on niin kuin tutkijat ja esimerkiksi virkamiehet, keillä on totta kai asiantuntemus oman alansa aiheesta, mutta sitten on sellaisia kysymyksiä, missä ihan oikeasti niin kansalaisilla onkin se paras asiantuntemus siihen asiaan sieltä niin kuin heidän oman arkensa ja kokemustensa kautta. Jos mietitään vaikka kaupungin kehittämistä ja ihan joidenkin vaikka vaarallisten risteysten sijainteja, niin sen tyyppinen asiantuntemus taas löytyy jo jostain muualta ehkä tutkijoilta. Ja sitten yleisesti siis mahdollistamalla kansalaisille sen, että pystyy osallistumaan suoraan niin kuin yksittäisiin päätöksiin, eikä pelkästään vaikuttaa vaaleissa, niin voi ajatella, että ne päätökset on laajemmin sit hyväksyttävissä. Eli niillä on vahvempi legitimiteetti, kun siinä on kuultu laajasti eri näkökulmia ja erityyppisiä kansalaisia. Ja sitten sitä on myös paljon tutkittu, että osallistumisella on sellainen, on paljon suotuisia vaikutuksia ihan ihmiselle itselleen, että tämmöinen tietyn tyyppinen voimaannuttava kokemus siinä mielessä, että se vahvistaa niin kuin omaa uskoa omiin vaikutusmahdollisuuksiin sekä sitten lisää huikeasti tietotasoa tästä niin kuin näistä monimutkaisista päätöksenteon kysymyksistä. Ja sitten on muita tämmöisiä yksilövaikutuksia. Mutta tämä oli nyt ihan tämmöinen lyhyt ja aika abstrakti esittely näihin kansalaisraateihin. Onko meillä muuten, nyt tämä varmaan kelloakin vähän kattoo. Siellä, joo. Mutta sitten pikkasen siirryn toiseen instituutioon, eli kansanäänestyksiin. Ne on ehkä tuttuja nyt sitten useammille ihmisille kuin nämä kansalaisraadit, mitä vasta hiljalleen Suomeenkin aletaan tuoda. No Suomessa ei hirveän pitkää tai vahvaa perinnettä ole kansanäänestysten järjestämisestä myöskään, mutta julkiseen keskusteluun se aina aika ajoin nousee tämmöisten isoista kysymyksistä. Puhutaan. Viimeksi meillä on valtiollinen kansanäänestys ollut EU-jäsenyydestä ja nyt esimerkiksi Naton yhteydessä puhutaan myös siitä. Ja kyllähän meidän siis lainsäädäntö, perustuslaki sen sallii sekä myöskin kuntatasolla sitten kansanäänestyksiä on. Ja siellä niitä itse asiassa enemmän on käytetty, että semmoinen 60
kuutisenkymmentä, niitä on ollut tuosta 90-luvusta lähtien, jolloin kunnalliset kansanäänestykset tuli meillä käyttöön. Mutta sitten tässä suorassa demokratiassa eli kansanäänestyksissä, niin aika paljon nähdään myös ongelmia. Et julkisessa keskustelussa sit monesti, tai mennään vähän taaksepäin, jos katsotaan kyselytutkimuksia, kun kysytään kansalaisilta, niin meilläkin Suomessa näkyy aika tasainen semmoinen suoran demokratian kannatus. Et vaalitutkimuksissa sekä kuntatasolla, noissa Kuntaliiton kyselyissä, niin ihmiset kun kysytään, että pitäisikö Suomessa järjestää enemmän kansanäänestyksiä, niitä, niin kun, niitä kannatetaan aika laajasti. Mutta sitten ehkä just julkisessa keskustelussa, poliitikkojenkin keskuudessa, niin paljon myös vastustetaan kansanäänestyksiä. Ja monesti se liittyy just tähän kompetenssiin, äänestäjien kompetenssiin. Eli koetaan ja nähdään, että nämä isot päätökset on yksinkertaisesti niin monimutkaisia, että äänestäjällä ei ole mahdollista muodostaa semmoista järkevää ja harkittua mielipidettä näistä aiheista. Eli ei ole tarpeeksi tietoa ja ymmärrystä. Ihan pieni tauko. Joo. Tuntuu, että tuo lammetta on mikin ääniä säilynyt. Mä laitan okay. Tämän vielä tähän. Jatka vaan. Joo. Mä saan kuitenkin sen tuohon. Että... Joo. Eli yksi tutkija on sanonut, että kärjistetysti niin joskus se asia esitetään silleen, että no, että joo, että kansanäänestys on vähän niin kuin, että antaisit lapsille jonkun tulitikkurasia, niin sitten katsotaan, mitä sieltä tulee. Ja joidenkin mielestä näin on esimerkiksi Brexit-äänestämisessä just käynyt, että siellä on ilmeisesti ollut monia, ketkä sitten ei ole oikein ymmärtänyt, että mitä seurauksia tällä niin kuin omalla äänestyspäätöksellä on. Eikä ne niinku tutkijankaan näkökulmasta ole ihan ongelmattomia nämä kansanäänestykset, jos miettii niinku sitä äänestäjän tehtävää. Eli toisaalta, niinku, jos ajatellaan, että miten pieni vaikutus yhdellä äänellä on siihen kansanäänestyksen lopputulokseen, niin ihan jo sitä kautta niinku joku voisi miettiä, että no, että miksi tuhlata aikaa vaikka päivä tai puoli päivää, että oikeasti perehtyä nyt vaikka tähän Brexit-kysymyksen taustoihin, että äänestetään nyt jotain ja sitten sillä minun äänellä on kuitenkin niin pieni vaikutus, että niin kuin en tavallaan tuhlaa aikaani tähän. Tämä on yksi niin kuin ajatusmalli, mikä on siinä mielessä ihan niin kuin rationaalista, jos mietitään, että mihin sitä omaa aikaa nyt kannattaa käyttää. Toisaalta sitten näitä kansanäänestyksiä edeltävä se kampanjointi ja julkinen keskustelu ja se aika, niin kuin milloin se oma mielipide pitäisi muodostaa, niin se on aika haastavaa sit kansalaiselle löytää semmoista puolueetonta tietoa, kun nämä on monesti yleensä, siis voi olla niin kuin useamman vaihtoehdon kansanäänestyksiä, mutta yleensä ne on tosi niin kuin karkeasti mustavalkoisesti kyllä tai ei kysymyksiä, mistä kansaa pyydetään äänestämään. Ja siinä, että löytäisi sitten puolueetonta tietoa, niin se on haastavaa, koska sitten kyllä vaihtoehdolla ja ei vaihtoehdolla on omat kampanjansa, missä sitten se viestintä, ne viestit voi olla tosi yksinkertaistettuja, kärjistettyjä. Ja se on, puhutaan, että se on tosi polarisoitunut, tosi julkinen keskustelu, eli mediassakin, niin näkyy lähinnä niitä ääripäiden kannattajia ja mielipiteitä ja sitten, että jos haluaisi jotenkin tietää, että mitkä tässä nyt on niin ne faktat, niin niitä faktoja voi olla vaikea löytää näiden ääripäiden julkisesta keskustelusta. Ja sitten tietysti myös meillä kuntatasolla, kun näitä lähinnä järjestetään, niin rahalla ei nyt ihan niin paljon ratkaise, mutta että esimerkiksi Yhdysvalloissa, missä monissa osavaltioissa todella paljon käytetään kansanäänestyksiä, niin kyllähän sitten myös raha ratkaisee sen, että kumpi kampanja saa enemmän näkyvyyttä ja painoarvoa, että se myöskin vähän niin kuin hankaloittaa tätä yksilön päätöksentekoa. Ja sitten on vielä semmoinen niin kuin meihin ihan sisäänrakennettu ongelma tai ihan tämmöinen vaan ominaisuus, että tietoa kun on saatavilla, vaikka ne olisi faktojakin, niin sitten ihmisellä on taipumus vähän niin kuin poimia niistä faktoista ne, mitkä tukee omia ennakkokäsityksiä. Eli sitäkin luetaan sitten vähän semmoisten omien, jokainen lukee omien lasien läpi sitä informaatiota, mikä sitten kansanäänestyksiä ennen on saatavilla. Puhutaan tämmöisestä
tarkoituksenhakuisesta tulkinnasta. Eli siis jos miettii nyt ihan äänestäjän ja tavallisen kansalaisen näkökulmasta, niin kyllä se vaikuttaa siltä, että jotta voit kansanäänestyksessä päättää oman mielipiteesi, niin pitäisi olla semmoinen korkeakoulutus jo siitä aiheesta sekä sitten ihan niin kuin tiedon prosessoinnista ja hankinnasta. Ja se, mistä nyt niin kuin yleensä ihmiset sitä tietoa saa, Sveitsissä paljon käytetään kansanäänestyksiä, niin hallitus valmistelee äänestyssuosituksia, mutta tietysti ne edustaa sen hallituskoalition näkemyksiä, ja sitten taas jos itse olet vaikka opposition kannattaja, niin ei semmoisella äänestyssuosituksella nyt, se ei vaikuta ehkä kauhean luotettavalta tai puolueettomalta. Ja hallinto tuottaa sitten tiedotusmateriaalia esimerkiksi Yhdysvalloissa, että tulee aina postissa jokaiselle rekisteröityneelle äänestäjälle äänestysopas. Mä oon itsekin niitä nähnyt siellä asuessa, niin se saattaa olla 20-sivuinen semmoinen lehtinen, missä sitten avataan sitä kansanäänestyksen aihetta, mikä on itse asiassa aivan yhtä monimutkainen sit se tiedotuslehti, kun olisi se itse äänestyslippu. Ja Suomessa on sitten vaaliviranomainen oikeusministeriössä ja vaalilautakunnat, ketkä tiedottaa ainakin tästä kansanäänestysten aiheista. Ja sitten on media ja erilaiset etujärjestöt, kansalaisliikkeet. Tämä on niinku se informaatioympäristö, missä sitä äänestäjä yrittää sen päätöksensä tehdä. Ja vähän vielä tästä yksilön päätöksenteosta, että meidän nämä poliittiset päätökset, ne perustuu sitten loppujen lopuksi aika yksinkertaisiin tiedon murusiin. Ei analysoida joka päätöksen seurauksia ja taustoja, vaan että ihmisillä on omia semmoisia nyrkkisääntöjä, mitä sitten seurataan. Puhutaan heuristiikasta ja sitten on tutkittu, että kansanäänestyksissä erityisesti, niin äänestäjät käyttää oikoteitä. Eli koska ei ole aikaa tai intressiä perehtyä siihen itse kysymykseen, asiakysymykseen, selvittää kaikki taustoja, niin etsitään jotakin esimerkkejä, että kenen niin kuin ohjetta minä nyt voisin seurata, että miten tässä pitäisi äänestää. Hyvin tyypillisiä näitä esimerkkejä on joku aatteellisesti läheinen poliitikko ja mitä se sanoo, että äänestä kyllä tai ei, niin no, minä nyt seuraan sitä. Sitten on myös kansalaisjärjestöt, jos on itselle läheisiä, erilaiset niin kuin kulttuurivaikuttajat, kulttuurieliitin jäsenet, sanomalehdet ja sitten omat sosiaaliset verkostot. Se voi olla perhe tai työyhteisö, mistä sitten vähän hakee niitä vinkkejä, että no, pitäisikö nyt äänestää kyllä vai ei, jotta ei tarvitsisi oikeasti niin kuin ruveta perehtymään siihen kysymykseen. Ja sit sitä on myös tutkittu, että jos sitten tämä vähän vaikuttaa tämä ongelma myös näihin kansanäänestysten tuloksiin, että varsinkin, että jos taustatiedot puuttuu, niin sitten ihminen vähän herkemmin kannattaa tätä niin kuin pysyvää asiaintilaa ja on vähän suurempi kynnys lähteä sitten äänestämään jonkun muutoksen puolesta, koska ei ihan tarkkaan tiedä, että mitä sitten seuraa. Nyt päästään, niin kuin, miten nämä yhdistyy, nämä kaksi kansalaisosallistumisen muotoa. Aluksi puhuin näistä kansalaisraadeista, niin tämä on nyt meidän alan tutkimuksessa aika niin kuin viime aikoina ruvettu tätä selvittämään ja tutkimaan, että voisiko nämä kansalaisraadit toimia yhtenä tämmöisen esimerkkinä tai oikotienä kansanäänestysten alla. Eli voisiko äänestäjät saada semmoisen luotettavan puolueettoman tiedonlähteen niin kuin toisten äänestäjien, toisten kansalaisten tuottamasta julkilausumasta. Että se ei olisikaan poliitikko tai joku muu yksittäinen niin kuin näkyvä persoona, kuka sanoo, että äänestäkää näin, vaan se olisikin toiset, että samanlaiset kansalaiset, kuten minä, on tuottanut tämmöisen puolueettoman tiedonlähteen. Ja tosissaan nämä kansalaisraadit voisi toimia vähän niin kuin vaalikoneen tavoin, että ne ei ole semmoinen esimerkki, ketä niin kuin sokeasti seurataan ja no äänestetään nyt tämän mukaan, mitä kansalaisraati sanoo, vaan ne kansalaisraadin julkilausumat siinä listataan näitä niin kuin oleellisimpia faktoja ja niin kuin perusteluja puolesta sekä vastaan, että ne on enemmän, niitä voisi verrata just vaalikoneeseen, mitä on vaaleissakin käytössä, että ne auttaa sitä äänestäjää tekemään oman päätöksensä sen sijaan, että se seuraisi jotakin esimerkkiä. Eli tavallaan siinä on kyse siitä, että luetaan julkilausuma, jossa on sit sellaista tietoa, mitkä minä itsekin olisin voinut nostaa kaikista oleellisimmiksi, nämä faktat ja nämä perustelut, jos minullakin olisi ollut
vaikka 4 tai 5 päivää aikaa oikeasti, 4 tai 5 työpäivää aikaa perehtyä tähän kysymykseen. Ja keskustella vielä sit eri mielipiteitä edustavien kanssa. Tästä alkaa vähän kokemuksia meillä nyt olla. Ei ole siis, ei puhuta enää politiikan teoriasta pelkästään, että näin tämä voisi toimia, vaan tämmöinen järjestelmä on kehitetty sit ihan käytännössä 2010 ensimmäistä kertaa Yhdysvaltojen Oregonin osavaltiossa. Et se on yksi näistä osavaltioista, missä on tosi pitkät perinteet suoralla demokratialla ja kansanäänestyksiä. Siellä jos tehdään kansalaisaloite, se tarkoittaa vähän eri asiaa kuin Suomessa, että se jos tietyn määrän allekirjoituksia kerää, niin se menee automaattisesti kansanäänestykseen. Siellä kansalaisaloitteet on tämmöisiä järeämpiä kuin tämä meidän sisällöllinen kansalaisaloite. Ja siinä on sitten koettu monia ongelmia siinä Oregonin kansalaisaloitejärjestelmässä, siinä just esimerkiksi rahan vaikutusvalta ja sitten just se julkisen keskustelun polarisoituminen, semmoiset, mitkä on koettu, että se ei oikein toimi, se kansalaisaloitejärjestelmä siellä. Ja sitten tässä on tämmöinen kansalaisjärjestö ja tutkijat, yhdysvaltalaiset politiikan tutkijat, ketkä sitten on kehittänyt tämmöisen kansalaisaloitteiden arviointijärjestelmän Oregonissa. Se on 2010 otettu käyttöön ja se on sitten ihan säädetty osavaltiolain tasolla tämmöinen, että tämä järjestelmä on olemassa ja tietyn tyyppiset tarpeeksi niin kuin painavat kansalaisaloitteet, niin ne sitten alistetaan tälle kansalaisraadin käsittelylle. Mutta siinä siis suurin piirtein 20, vähän alle, vähän päälle, noin 20 satunnaisesti valittua kansalaista perehtyy jonkun tämän kansalaisaloitteen aihepiiriin ja keskustelee. Siitä 4 päivän ajan kuulee asiantuntijoita ja kuulee todistajia ja sitten tuottaa julkilausuman, joka lähetetään kaikille rekisteröityneille äänestäjille. Ja siinä on sitten listattu erikseen nämä oleellisimmat faktat ja sitten tärkeimmät perustelut puolesta ja vastaan. Ja niin kuin sanoin, niin siitä on säädetty osavaltion laissa, että sitten on erikseen tämmöinen kansalaisraatikomitea tai erillinen toimielin, mikä arvioi, että mitkä kansalaisaloitteet sitten tarvitsevat tämän kansalaisraadin käsittelyn. Sitä ei jokaisesta käytetä, että sitä on noin joka toinen vuosi. 1 tai 2 kansalaisaloitetta on siellä mennyt tämän, tai niihin on liitetty tämä kansalaisraati. Ne on ollut sitten, kun on kyse osavaltiotason kansanäänestyksistä, niin ne on aika niin kuin isoista asioistakin. Eli on ollut semmoisia äänestyksiä esimerkiksi koulutusjärjestelmän ja siis tämän koulujen rahoituksen muuttamisesta on ollut kyse, sitten rikoksista annettavista rangaistuksista, marihuanan laillistamisesta, uhkapelilainsäädännöstä, vaalijärjestelmästä ja geenimuunneltusta ruuasta ja verotuksesta. Että aika isoja kysymyksiä, mihin liittyy moni erityyppisiä, siis monimutkaisia teknisiä tietoja, mutta myöskin niin kuin tämmöisiä arvoristiriitoja selkeästi niihin liittyy. Mutta ei kauhean kauan ole ollut, että kohta nyt sitten kymmenisen vuotta ollut vasta tämä järjestelmä. Ja nyt sitten minä kerron tästä meidän Suomen esimerkistä ja sitten ensi keväänä myös tänne Sveitsiin, mikä on toinen suoran demokratian tämmöinen tyyssija, niin siellä myöskin ollaan kokeilemassa tätä samantyyppistä kansalaisraatia. Ja siitä on alustavia tuloksia, siitä paljon tutkimusta on tehty, mutta että näyttää siltä, että Yhdysvalloissa niin nämä kansalaisraatien julkilausumat, ne on laajasti tunnettuja äänestyjen keskuudessa, niitä luetaan, niiden tuotoksia, ja ne on vahvistanut äänestäjien poliittista tietämystä, eli ne auttaisi just tähän kompetenssiongelmaan, näyttäisi siltä. Ja ne on myös, ei pelkästään niin kuin lisännyt äänestäjien tietoa siitä ihan asiakysymyksistä, vaan niin kuin lisännyt sitä tietoisuutta, että miten monimutkaista tämä päätöksenteko oikeastaan on. Että kansalaisraadin niin julkilausuman lukeminen ei välttämättä niin kuin vahvista, että jes, olin tätä mieltä aluksi ja nyt olen vielä vahvemmin tätä mieltä, vaan se lisää semmoista kompleksisuutta ja saattaakin tulla semmoinen olo, että en olekaan ihan varma enää tästä omasta mielipiteestäni,
koska tämä on aina monimutkainen kysymys, että mun pitää etsiä lisää tietoa. Ja sen lisäksi ne on sitten kansalaisraatien julkilausuman lukeminen on vahvistanut äänestäjien uskoa omiin vaikutusmahdollisuuksiinsa. Eli nyt sitten lopuksi kerron tästä meidän kuntatason esimerkistä, mikä on tuolla Mustasaaressa Pohjanmaalla järjestetty viime keväänä. Mustasaari järjesti kansanäänestyksen kuntaliitoksesta Vaasan kaupungin kanssa tuossa viime maaliskuussa. Ja kuntaliitokset on meillä kaikista yleisin kunnallisten kansanäänestysten aiheet. Sinänsä ei ole uusi asia, mutta tuo Mustasaaren tapaus oli aika semmoinen konfliktiherkkä ja tulenarka monestakin syystä. Tämä on tosissaan suht pieni, 19 000 asukkaan kunta Pohjanmaalla, ja vieressä on sitten tämä isompi Vaasan kaupunki. Ja neuvotteluja tästä kuntaliitoksesta on käyty useita vuosia tai vuosikymmeniä, mutta tämä ei ole kyse pakkoliitoksesta vielä näistä niin kuin valtiovarainministeriönkin joskus, jos joutuu niin kuin ajamaan tietyt kunnat yhteen, vaan täällä on ihan aidosti ollut se tilanne, että Mustasaari ja Vaasa on pystynyt itse sen päättämään, että liitytäänkö yhteen vai ei. Ja se kysymys on ollut tosi tulenarkas sen takia, että just julkinen keskustelu on hirmu polarisoitunutta. Siinä on lähinnä paikallispoliitikot, ketkä on joko erittäin vahvasti sen puolesta tai erittäin vahvasti sitä vastaan. Että ei ole semmoista välimallin informaatiota hirveästi ollut saatavilla. Ehkä sen kuntaliitosselvityksen lisäksi sitten, mikä on aina tämä virallinen raportti tietenkin, mikä näitä edeltää. Sitten kielikysymys on tehnyt tästä myös tosi haastavan tästä kansanäänestyksestä, koska Mustasaaressa on enemmistö ruotsinkieltä äidinkielinä puhuvia, 70% ja 30% suomenkielisiä, ja Vaasassa ne luvut on just toisinpäin. Että tässä on myöskin tämä, että ruotsin kieli enemmistöinen kunta olisi sit mahdollisesti liittymässä semmoisen kaupungin kanssa, missä on suomenkielisiä enemmistö. Sitten on vielä ollut tämä keskusta periferia kahtia joko vahvasti, että hirmu niinku omaleimaisia ja yhteisöllisiä kyliä on ollut Mustasaaressa, mitkä sitten se niinku kuntaliitoksen kannatus on jakautunut tosi vahvasti sit myös näiden kylärajojen mukaan. Et se on ollut aika haastava konteksti järjestää toisaalta kansanäänestys ja myöskin kokeilla tämmöistä kansalaisraatia. Mutta tosissaan maaliskuussa oli se kansanäänestys, niin Mustasaaren kansalaisraati pidettiin kahtena viikonloppuna yhteensä 4 päivää, suurin piirtein kuukautta ennen sitä neuvoa antavaa kansanäänestystä. Ja tosissaan sivuhuomautuksena vielä, että meillähän meidän kaikki kansanäänestykset on niin kuin juridisesti neuvoa antavia, että se jää aina joko eduskunnalle tai kunnanvaltuustolle sitten se lopullinen päätös, että noudatetaanko sitä kansalaismielipidettä vai ei. Mutta tosissaan tämä oli nyt ensimmäinen Euroopassa toteutettu tällainen kansanäänestystä tukeva kansalaisraati tuon Oregonin mallin mukaan. Siinä oli järjestänä meidän palohanke, 2 yliopiston tutkijoita. Ja se liittyy tähän meidän hankkeeseen senkin takia, että me tutkitaan erityisesti tämmöisiä kysymyksiä, millä on pitkän tähtäimen vaikutuksia, niin just tämmöiset kuntaliitokset on aika hyvä esimerkki meille myös siitä niin kuin pitkäjänteisyyttä vaativasta päätöksenteosta. Eli sitten ne taloudelliset ja muut vaikutukset, niin osa näkyy heti, mutta aika suuri osa näkyy sitten vasta kymmenienkin vuosien päästä. Ja miksi tässä sitten oli nimenomaan tämmöinen tutkimushanke järjestämässä, niin se on ollut noissa aikaisemmassakin. Esimerkiksi siellä Oregonissa niin sitä on pidetty tosi tärkeänä, että se kansalaisraadin järjestävä taho on mahdollisimman riippumaton. Jos sen järjestää vaikka kunnan hallinto, niin siinä varsinkin tämmöisessä kuntaliitoskysymyksessä, niin siinä on aika selkeästi sitten semmoinen intressi. Ei välttämättä kaikille yksilöillä, mutta ihan tämmöisen pienen kunnan hallinnon näkökulmasta, niin tietysti voi olla suurempi intressi ehkä sit säilyttää itsenäisyys kuin liittyä toisen kunnan kanssa yhteen, niin senkin takia
pidettiin tosi tärkeänä, että tämä järjestävä taho on riippumaton. Eli Mustasaaren kunta ei oikeastaan ollut tässä osallisena millään tavalla, että he tarjosi tilat tälle ja he olivat tietoisia, että tämmöinen kansalaisraati järjestetään ja he, niin kun se oli heille ok, että Mustasaaren kaikille äänestäjille lähetetään tämä kansalaisraadin julkilausuma, mutta he ei millään muulla tavalla ollut tässä osallisena. Ja tässä sitten ihan lyhykäisyydessä, että miten nämä eri vaiheet meni, eli valittiin satunnaisotannalla edustava kansalaisraati kuntalaisista yli 18-vuotiaista, joka kuuli eri kantojen edustajia, kuuri perusteluja sekä sit riippumattomia asiantuntijoita ja sai esittää näille kysymyksiä. Ja sen jälkeen tuli tämä keskusteluvaihe, jossa arvioitiin sitten näiden, varsinkin näiden eri kantojen puolesta puhujien väitteitä ja sitten lopuksi muotoiltiin julkilausuma, johon kirjattiin keskeiset faktat ja tärkeimmät perustelut sekä puolesta että vastaan. Eli julkilausuma, se ei ollut äänestyssuositus kansalaisilta, että tai raati ei suositellut, että äänestäkää kyllä tai ei, vaan nimenomaan se oli jaettu kahtia ihan fyysisestikin ja siinä oli tärkeimmät perustelut, miksi voisi äänestää kyllä ja tärkeimmät, että miksi voisi äänestää ei. Ja lopuksi se postitettiin kaikille äänestäjille ja julkaistiin verkossa ja sitten osa mediastakin julkaisi kokonaisuudessaan tämän julkilausuman. Vähän vielä tästä kokoonpanosta, eli nämä on aika ottaen huomioon noin parikymmentä ihmistä siellä loppujen lopuksi keskustelen, nämä on aika massiivisia nämä rekrytointiprosessit. Eli Mustasaarellakin lähetettiin ensin satunnaisotannalla valitulle joukolle yli tuhannen otoksella niin tämä rekrytointikysely, jossa sitten kysyttiin, että olisitko kiinnostunut osallistumaan tämmöiseen raatityöskentelyyn ja tietenkin sitten kysyttiin isollista niin kuin taustamuuttuja ja siinä vastausprosentti oli semmoinen 23%. Ja niistä sitten reilu 70 olisi tarjoutu niin kuin vapaaehtoiseksi ja näiden, kaikkia 70 ei otettu, vaan näiden joukosta sitten vielä katsottiin silleen painottaen, että saadaan eri ikäryhmät, eri sukupuolet, nämä kieliryhmät ja kunnan maantieteelliset alueet sekä sitten tämä kuntaliitos näkemyksen suhteen semmoinen tasapainoinen raatikokoonpano. Eli tutkijat sitten viime kädessä valitsi tuosta 73 tämän vähän reilu 20 raatilaista. Ja siinä oli tosissaan 18-vuotiaasta tuonne 65-vuotiaaseen vaihteli osallistujien ikä, suurin piirtein saman verran miehiä ja naisia. Ja sitten vähän tätä kunnan kieli jakaumaa heijastaen niin oli vähän enemmän ruotsinkielisiä kuin suomeen äidinkielenä puhuvia. Eri alueilta ja sitten myöskin sekä kuntaliitoksen selkeitä vastustajia että kannattajia. Ja tässä oli järjestämässä 9 henkilöä, eli meitä tutkijoita ja sitten oli 5 kaksikielistä moderaattoria. Et se mikä oli haasteena Mustasaaressa, niin kaikki keskustelut, mitä käytiin pienryhmissä ja isommissakin ryhmissä, niin piti pystyä, niiden piti toimia kahdella kielellä. Ja raati kuuli 4 puolesta puhujaa, eli paikallispoliitikkoja, ketkä kannatti ja vastusti kuntaliitosta. Ja asiantuntijoita, esimerkiksi niin kun siinä oli tutkijoita, tämä kuntaliitosselvittäjää, tämän tyyppisiä virkamiehiä, sote-puolen virkamiehiä. Ja sitten media oli myös läsnä näissä niin kun avoimissa osassa näistä raadin tapaamisista. Se on vielä vähän tarkemmin, miten työskentely jakautui 4 eri päivälle. Eli eka ja toinen päivä oli yksi viikonloppu ja sitten 3. ja 4. oli toisena viikonloppuna. Ensimmäisenä päivänä ehkä, mikä tässä on tärkeää, niin ensimmäinen päivä, siitä suuri osa käytetään ihan siihen, että puhutaan, että millaista on tämmöinen tasapuolinen keskustelu. Eli harjoitellaan sitä, että miten kuullaan eri näkemyksiä, miten ollaan eri mieltä rakentavasti ja miten otetaan huomioon niitä eri näkemyksiä, mitä sitten osallistujilla tiedettiin jo, että he ovat eri mieltä tästä kuntaliitoskysymyksestä. Sitten perehdyttiin vähän taustatietoihin ja kuultiin sit poliitikoilta tämmöiset ensimmäiset palopuheet. Sitten toisena päivänä aika paljon raatilaiset on tentannut näitä asiantuntijoita ja poliitikkoja. Sitten 3. ja 4. päivä on käyty niiden perusteluja ja väitteiden
työstämiseen ja sen julkilausuman kirjoittamiseen. Ja sitten siinä lopuksi vielä äänestettiin ja se oli tosissaan yksimielinen sitten. Tässä julkilausumasta hirveästi ei näy. Tämä löytyy meidän hankkeen nettisivuilta. Sen voi sieltä käydä katsomassa, mutta tuosta näkyy ehkä se asettelu, että siinä tosissaan ekalla sivulla on keskeiset tosiasiat. Tämä on toinen sivu, missä on toisella puolella, että nämä on tärkeimmät väitteet tämän Kuntaliitoksen puolesta, nämä on tärkeimmät väitteet Kuntaliitosta vastaan. Tuo teksti on niin pienellä, että siinä puhutaan muun muassa siis talouteen, palveluihin, lähidemokratiaan liittyvistä jutuista. Että esimerkiksi yksi tärkein väite ehdotuksen puolesta, Kuntaliitoksen puolesta, että vahvistaa tämän uuden kunnan kilpailukykyä vaikka. Tällainen Raatilaiset on tänne kirjannut toisaalta ja antaa tämmöistä, niin kuin vapauttaa resursseja, koska hallintoa yhdistetään, niin tavallaan sillä olisi pieni niin kuin taloudellinen säästövaikutus myös. Sitten täällä toisella puolella on esimerkiksi tämmöinen väite nostettu tärkeimmäksi, että Mustasaari on nyt jo tosi ketterä palveluiltaan ja sitten tämmöinen sulautuminen, niin ollaan huolissaan siitä, että se heikentäisi palveluita. Ja sitten myös tämä päätöksenteko siirtyy kauemmas kuntalaisista, eli tämmöinen lähidemokratia näkökulma. Mutta tämmöisiä väitteitä sitten Raatilaiset tähän on halunnut nostaa. Ja siis nämä Raadin jäsenet on itse tästä äänestänyt, että siinä vaikka nämä moderaattorit on ollut keskusteluja auttamassa, niin tietenkään tutkijat ei ole saanut tämän julkilausuman muodostamiseen osallistua muuta kuin että se on oikoluettu, kirjoitusvirheet on sieltä otettu pois ja on autettu kääntämään se, koska se tietenkin piti olla sekä suomen että ruotsin kielellä. Ja se lähetettiin sitten kaikille äänioikeutetuille ennen maaliskuun kansanäänestystä. Tämä Raati sai aika paljon alueellista medianäkyvyyttä, että tehtiin Vaasa-Bladet, varsinkin Yle Pohjanmaa tästä paljon uutisoi. Erityisesti tästä niin kuin raatiprosessista, mutta myös ehkä näistä myös tästä Raadin julkilausumasta, sit, että mitä kansalaiset nosti siihen julkilausumaan. Vähän myös kriittisiä kirjoituksia oli liittyen varsinkin tuohon kielikysymykseen siihen, että onko nyt eri kieliryhmät varmasti edustettuna tässä Raadissa, mutta aika paljon julkisuutta tuolla alueella sai. No sitten tosissaan julkilausuma lähetettiin postilla kaikille, ketkä tässä kansanäänestyksessä sai äänestää. Äänestyspäivä tuli, äänestysprosentti oli aika korkea verrattuna niin kuin muihin kunnallisiin kansanäänestyksiin. Ei olla vielä tutkittu, että vaikuttiko tämä Raati siihen äänestysintoon, mutta sekin tullaan tutkimaan. Mutta kuitenkin niin enemmistö, aika selkeä enemmistö äänesti Kuntaliitosta vastaan. Ja aika pieni osa oli noita, ketkä ei halunnut ottaa kantaa siinä äänestyslipussa. Pitää olla aina myös sellainen vaihtoehto, että en ota kantaa. Sitten tuli huhtikuu, jolloin tämä asia meni tuonne kunnanvaltuuston päätettäväksi. Ja siellä sitten vähän täpärämmin luvuin, mutta kuitenkin enemmistö valtuutetuista päätti, että noudatetaan tätä kansanäänestyksen tulosta ja ei jatketa kuntaliitosneuvotteluja Vaasan kaupungin kanssa. Että tuo poliittinen prosessi sai tuossa nyt niin kuin jonkun päätöksen. Totta kai näihin voidaan palata, mutta että tältä vuodelta tuo kuntaliitoskysymys on nyt käsitelty. Ja sitten se, mitä me ollaan niin kuin tutkijoina nyt tehty ja kaivettu tuosta prosessista, niin kansalaisraadeissa sekä ihan mistä tahansa osallistumisessa, niin voidaan tutkia, niin kuin sanoin, niitä sisäisiä vaikutuksia, mitä se vaikuttaa niihin ihmisiin, ketkä oli siinä raadissa mukana. Ja ehkä mikä on tärkeää, mutta ehkä vielä tärkeämpänä, miten se vaikuttaa niin kuin muihin kansalaisiin, mitä on ne osallistumisen ulkoiset vaikutukset. Ja sisäisistä vaikutuksista niin palaute oli tosi positiivisesti. Kaikki nämä Mustasaaren kansalaisraatilaiset koki, että moderaattorit kumpaakaan näkökulmaa ei suosittu. Ja koettiin, että kaikki sai vapaasti ilmaista oman näkemyksensä, oli sit puolesta tai vastaan. Ja raadityöskentelyn jälkeen niin lähes kaikki oli tyytyväisiä tähän raadipuolueettomuuteen, mikä oli se tavoitekin. Ja lähes kaikki koki, että he itse on oppinut tarpeeksi tämän 4 päivän aikana tehdäkseen nyt tietoon pohjautuvan päätöksen sit siinä kansanäänestyksessä.
Ja sitten kun siirrytään näihin ulkoisiin vaikutuksiin, niin se näyttää ihan hyvältä, eli sitten jälkikäteen tehtiin kyselyjä, kuntalaiskyselyjä tuon raadityöskentelyn jälkeen, niin myöskin satunnaisotannalla, niin melkein 60% mustasaarelaisista oli ensinnäkin tietoisia, että tämmöinen kansalaisraati oli järjestetty, varmaan osittain tuon medianäkyvyyden ansiosta, ja sitten 76% oli lukenut tuon raadin julkilausuman, mikä siis kaikille kotiin lähetettiin. Ja se on aika isolta, tai siis hyvältä vaikuttaa siis ton, sen suhteen, että siitä ainakin oltiin tietoisia siitä julkilausumasta, koska se on se edellytys, että tämä voi millään tavalla sitä kansanäänestystä auttaa. Ja sitten on saatu samanlaisia aiempia tai alustavia tutkimustuloksia kuin just tuolla noista Yhdysvaltojen kansalaisraadeistakin on saatu, että niistä, ketkä nyt lukisit tämän Mustasaaren kansalaisraadin julkilausuman, niin 63% oli sitä mieltä, että se oli hyödyllinen ensinnäkin sen kannalta, että miten he sitten aikoo äänestää kansanäänestyksessä. Ja reilu puolet koki, että sai uutta tietoa siitä. Ja sitten varsinkin tämä, että valtaosa piti sitä informaatiota luotettavana, koska siinä julkilausumassa kuvataan, että tämä tulee nyt tämmöiseltä porukalta, jotka ovat vähän niin kuin sinä, mutta he on valittu edustavasti ja he on perehtynyt tähän 4 päivän ajan. Niin tämmöistä prosessia ja sen tuottamaa tuota tietoa pidettiin tosi luotettavana. Ja sitten myöskin kyselytutkimuksilla ollaan keretty tätä vähän tutkia, että se julkilausuman lukeminen lisäsi ihan niin kuin sit äänestäjien tietoa tästä kuntaliitoksesta. Siellä oli faktakysymyksiä tässä tämmöisessä jälkikyselyssä ja vahvisti äänestäjien uskoa omiin kykyihin vaikuttaa ja sitten lisäsi tämmöistä niin kuin eri perspektiivien huomiointia, toisten näkökulmien huomiointia. Ja sitten kun verrataan niin kuin mitä muita auktoriteetteja tai tahoja tässä kansanäänestystä ennen on, ketä voisi nyt tässä hyödyntää tässä omassa päätöksessä, kenen niin kuin esimerkkiä voisi seurata, niin asiantuntijoihin äänestäjät Mustasaarella luotti kaikista eniten, mutta itse asiassa toisiksi luotettavimpana he piti tätä kansalaisraatia. Ja sitä kansalaisraatia pidettiin tässä kuntaliitoskysymyksessä luotettavampana kuin poliitikkoja tai esimerkiksi paikallismediaa. Niin siinä mielessä onnistuttiin ainakin siinä, että onnistuttiin tuomaan yksi tämmöinen luotettava ja puolueeton tiedonlähde kuntalaisille tässä haastavassa informaatioympäristössä. Ja näitä kyselyaineistoja kerättiin useassa vaiheessa tätä hanketta, niin näistä nyt osa on sitten vielä analysoimatta. Eli noita vaikutuksia sitten pitää tutkia ja tutkitaan niin kuin lisääkin ulkoisia vaikutuksia. Mutta semmoisia alustavia johtopäätöksiä, mitä nyt tästä Suomen keissistä voidaan tehdä, niin näyttää siltä, että Mustasaaren kansalaisraati toimi tämmöisenä luotettavana ja puolueettomana tiedonlähteenä kansanäänestystä edeltäneen kampanjoinnin aikana, ja se lisäsi eri näkökulmien puntarointia äänestäjien keskuudessa. Ja se, mitä myös tästä huomattiin, testattiin tätä Suomen kontekstissa, mikä on hyvin erityyppinen kuin Yhdysvallat, meillä on vähän kansanäänestyksiä, ne ei ole sitovia, ja monella tavalla se kulttuuri, suoran demokratian kulttuuri on ihan erilainen, niin näyttää siltä, että silti voidaan kansalaisraateja käyttää myös meidän tämmöisessä puhtaammin edustuksellisen demokratian tukena, jos kansanäänestyksiä silloin tällöin kuitenkin järjestetään. Mutta näitä vaikutuksia esimerkiksi äänestäjien asenteisiin ja äänestyspäätöksiin, mikä on yksi mielenkiintoinen kysymys, niitä on tarpeen tutkia ja tullaan tutkimaan meillä palohankkeessakin lisää. Sitten ihan pieni muistutus, että meillä on myös paljon muita demokratia-innovaatioita, mistä olen itse ollut innostunut. Että nyt jos olette helsinkiläisiä, niin kannattaa äänestää Helsingin kaupungin osallistuvassa budjetoinnissa. Ja sitten myöskin koko aika on mahdollisuus tehdä näitä kansalais- ja kuntalaisaloitteita oikeusministeriön hallinnoimilla alustoilla. Näitä löytyy muitakin kuin kansalaisraadit. Mut kiitos paljon. Ja tuossa meidän hankkeen nettisivu on Palo Research, niin sieltä löytyy lisätietoa raadeista sekä Mustasaaren keisistä. Kiitos. No niin, onko
voisi käyttää tämä mikrofoni, niin sitten voi esittää teräviä kysymyksiä. Mä voisin kysyä. Tämä on hirveän kiinnostavaa tapa lähestyä kansalaisosallistumista, tuoda niin tavallaan uusi malli ja kokeilla. Tähän muistuttaa vähän luonnontieteellistä koetilannetta. Hirveän kiinnostavaa. Mä kysyisin semmoista, että mikä on Mustasaari, kuinka iso kunta se on? Eli jos on 23 kuinka paljon heitä olisi kansalaisraadissa, niin minkälainen prosenttiosuus se oli siitä kunnan väestöstä? Jatkan vielä, se, että tuliko näistä, niin jos on pieni kunta, niin tiesikö muut kuntalaiset, että juuri tämä henkilö on kuntalaisraadissa? Niitä ei ilmeisesti kuulu. Joo. Joo, siis tosi hyvä kysymys, tärkeä kysymys tuo liittyen tuohon edustavuuteen, että minkä kokoinen sen raadin pitäisi olla. Ja sitä en osaa nyt tähän laskea, siis 19 000 asukkaan kuntaa, että monta prosenttia siinä oli, mutta se ei sillä tavalla ole niin merkityksellistä, koska kansalaisraadeissa on aina se pari 30 osallistujaa. Sen takia, että se deliberaatio toimii parhaiten niin kuin pienryhmissä. Eli se on sen kokoinen ryhmä, mikä pystyy vielä niin kuin yhdessä keskustelemaan. Eli tämän keskustelusääntöjen takia näissä tämän tyyppisissä kansalaisraadeissa on aina se reilu parikymmentä osallistujaa, vaikka on kyse niin kuin Oregonissakin osa valtiosta, mikä on siis ihan sitten taas puhutaan niin kuin eurooppalaisten maiden kokoisista alueista. Eli siinä mielessä näissä ei pyritä, niin kuin, että siellä olisi joku tietty prosentti siitä väestöstä, vaan se on aina suurin piirtein saman kokonaisraati, jotta se pystyy vielä keskustelemaan yhdessä, käymään yhdessä keskustelua. Ja sen takia, mutta siis tämä liittyy siihen, että sitä suurempi paine on tavallaan niille, ketkä sitten sen rekrytoinnin hoitaa. Et sinne ei voida ottaa ihan niinku samassa suhteessa vaikka eri kielivähemmistöjä kuin sillä alueella on. Et aina pitää tehdä valintoja niinku niiden välillä, että otetaanko ruotsinkielinen nuori mies vai suomenkielinen vanha nainen ja tämmöisiä. Se on tosi, en ehkä osaa nyt muuta sanoa kuin, että se on tosi haastava prosessi, se rekrytoinniprosessi. Ja sen takia on pidetty tosi tärkeänä, että ne on ollut tutkijoita tai kansalaisjärjestöjä, ketkä tämän rekrytoinnin hoitaa, koska tuossahan just, jos siinä on poliitikot tai virkamiehet siellä rekrytoimassa, niin siinä sitten helposti tullaan tähän, että no nyt te olette valinnut sinne liikaa näitä ja liian vähän näitä ja nämä ei ole edustettuina. Mutta pyritään katsomaan ne alueella siis kaikista tärkeimmät väestöryhmät ja varsinkin ne, ketkä on ja jäisi muuten alakynteen ehkä, niin sillä, että kaikki on edustettuina siellä jollain tavalla, ainakin muutama ihminen. Ja sitten tuosta avoimuudesta, tuo on myös tosi hyvä kysymys, mitä varsinkin Mustasaaressa mietittiin, koska on kyse niin kuin pienestä paikkakunnasta. Ja nämä raatilaiset Yhdysvalloissa mun käsittääkseni, niin he on sitten ihan omilla kasvoillaan tätä kansalaisraatityötä tehnyt. Ja Mustasaaressakin jälkikäteen sit muutama raatilainen oli tiedotustilaisuudessa lukemassa tämän julkilausuman ja ihan omilla kasvoillaan. Mutta me tehtiin siinä semmoinen valinta, että heidän nimiä ei julkistettu niin kuin raatityöskentelyn aikana. Ei ollut missään julkisena sitä listaa, että ketkä siihen raatiin on valittu, jotta niin kuin vältyttäisiin semmoisilta no ehkä painostamisyrityksiltä, mutta myös semmoiselta niin kuin ihan liikaa niin kuin henkilökohtaisuuksiin menevältä sitten keskustelulta. Et siellä katsottiin just sen paikkakunnan pienuuden takia, että taataan se semmoinen työrauha sen kansalaisraatityöskentelyn aikana. Joo, kiitos esityksestä. Oikein kyllä tosi mielenkiintoinen. Mä rupesin miettimään sitä, että nyt kun se kansanäänestyksen tulos sitten sen jälkeen oli, mikä sitten tuli, niin on
saattaa olla upea, niin voi verrata sitä, että oliko se miten eroava siitä radiovaikutuksesta tai miten te pystytte sitten tutkimaan sitä, että mikä sen radion todellinen vaikutus siihen tulokseen on. Siellä on tietysti aivan selvä luku, mutta kuitenkin. Joo, siis sitä hyvä. Pysyttiin niissä hankkeen tekemissä jälkikyselyissä, tai siis meillä oli niin alun perin tietysti kalluppeja, mitä ihmiset sanoo, että miten arvo äänestää, mutta tuo on tosi hankala kysymys, koska ne mielipiteet muuttuu ensin, mitä lähemmäs tullaan sitä kansanäänestystä, niin meillä on se niin yhdestä kyselystä saatu tietoa, että miten ihmiset sitten niin kuin aikuisen äänestää, mutta se, että pystytäänkö sanomaan, että se oli nimenomaan raadin vaikutusta, niin se on aivan eristää se pelkkä raadin vaikutus, mutta tässä tehtiin tämmöinen kyselytutkimuksessa myös yksi koeasetelma, että miten se lukelauslaman lukeminen niin kuin on vaikuttanut sit siihen äänestyspäätökseen, niin näyttäisi siltä, että sillä on myös ollut niin hienoinen vaikutus, mutta ehkä minun pitää tässä kohtaa nyt sitten, koska sitä on tutkittu, niin vähän minä ehkä uskalla vielä tähän ottaa kantaa, mutta että pyritään totakin niin katsomaan ja tutkimaan, että mikä oli nimenomaan sen raadin vaikutus ja miten se mielipide olisi muuttunut muutenkin sitten siinä niin kuin ajan myötä. Mutta et, joo, kyllä sitä pystytään tutkimaan ja Yhdysvalloissa niin kuin tätä on jo tehtykin, mutta niin me ei ole sitä vielä niin kuin analysoitu tuota meidän aineistoa. Ja ehkä niin, heitän tuohon vielä loppuun, että tuo on niin kuin tärkeä ja kiinnostava kysymys, mutta sitten meillä varsinkin tutkijoina, niin me oltiin niin kuin tämä musta saada keissi, niin sitä ei järjestetty sen takia, että millään tavalla olisi haluttu vaikuttaa siihen kansanäänestyksen tulokseen, vaan siis sen raadin tehtävä oli niin kuin tuottaa sitä tietoa. Ja sitten, että jos se on vaikuttanut kansanäänestyksen tulokseen, se on mahdollista, mutta se ei ole se niin kuin itse tarkoitus tietenkään. Kysymys. Kiitos esityksestä. Tavallaan vastasit mieltä vain jatkokysymys. Lähtökohta varmaan kiinni, kun sanoit, niin tämmöistä kansalaisuusarvoa vähän lieventää tätä polarisaatiota. Ja jotenkin tässä tapauksessa on tietenkin tätin asuusta saaressa hyvin tämmöinen polarisoitu tilanne siellä oli. Niin ajatteko tutkia myös sitä, että oliko tässä hyvin lieventävää vaikutusta keskustelua siellä kunnan sisällä, että lieventyy tämä polarisaatio siellä nyt tämän myötä. Joo, siis se oli näissä jatkokyselyissä yhtenä kysymyksenä just, että miten suhtaudut nyt eri mieltä kanssasi oleviin ihmisiin, niin kun tutkittiin sitä raadin vaikutusta, jos tuohon ja alustavissa tuloksissa näyttäisi, että se semmoinen niin kuin sen vastakkaisen puolen niin kuin ymmärtäminen on lisääntynyt. Että kyllä sitä on yksi niin kuin mielenkiintoinen kysymys totta kai. Ja tietysti sitten sitä ei niinkään katsota, miten median polarisaatio, mutta että just tuo on yksi niin kuin tutkimuskysymyksistä, että miten niin kuin ihan yksittäisten ihmisten on, voisiko se lisätä semmoista sitten toisen ääripään tai toisen vastapuolen ymmärtämistä. Näyttäisi siltä, että voisi. Seuraava kysyjä. Kiitos. Mä kysyisin vielä sellaisesta yksityiskohdasta. Sä mainitsit, että melkein kaikki olivat tyytyväisiä tähän kansalaisraadin toimintaan. Se oli ihan kuitenkin, ei ihan kaikki, niin mitkä olivat ne asiat sitten, mihin nämä ei ollut tyytyväisiä, yksi tai kaksi tai muutama ihminen? En pysty ihan suoraan vastaamaan. Me kysyttiin se, mitä
herättiin joka päivän jälkeen aina niin semmoisilla kyselylomakkeilla, jotka olivat nopeat täyttäjät, niissä oli myös neliportaisia asteikkoja, jotka olivat niin erittäin tyytyväinen tai hyvin tyytyväinen, sitten tyytymätön tai erittäin tyytymätön, niin näillä kerättiin. Ja itse noiden palautuskyselyiden niin siinä analysoinnissa on ollut, että en pysty silleen sanoa, mikä siinä olisi jäänyt vaivaamaan, mutta niin, valtaosin palautu oli tyytymästä. Oliko vielä kysymyksiä? Thank you.